Sportinen Veikkauksen puolesta kypärää kantaa tänä kaksen Holmström 28 teopisteellä. Ja lukko Veikkauksen puolesta kypärää. Thomas Riko! 20 Riko läpimurto kypärästä. Sportin ensimmäinen maali, maalitekijä 18, Henri.
Syntäjä 17 Sebastian Stolberg sekä 52 Valtteri Hietanen. Maalin syntyaika 7.17. Mikä oli näkö score first time? Score. Oh!
Rauman taitoluistelijat ry:n muistot, mut saapa jää. Sigurado lama, hindi pantay. Thank you.
sa ng Tagalog. How you speak Tagalog? Salamat. Oh. Ayos sa tong yung dinibig tayo. Marunong magsalita ng Tagalog. Konti. That's all, man. Player to. Sulat yung tampol. Punta mga pagsautan. Ayun.
ako. Yeah,
Uy. Terus tengok tak? Oh, ui. Thank you.
Oh. Ira daw pare. Hindi ba 'to ni? Oh, dala mo pala. Korjataan mukaan kolmannen maalilla toinen syöttäjä, 38, Niklas Aho. Yeah.